Ciao, meikäläinen ja tervetuloa tänne uuden Hunger Games-videon pariin. Meikäläinen pelaa tällä kertaa Hunger Gamesia Mindplexissä yksin. Mappina toimii Riverton Castle, kittinä toimii... mä en itseasiassa ihan varma. Mä muistin milloin mä edes viimeksi olen valinnut mitään kittiä. Joten se on nyt ihan joku randomi. Mä toivon, että se on joku hyvä. Beastmaster, Brawler, Barbarian, joku tämmönen. Mä en tiedä mikä se on. Knightikin osaa kova. Oliks se mun vai ton koira? Se oli mun koira. Okei, okay, mä oon Beastmaster. Selkeä. Selkeä homma. Juostaa vähän pakoon. Mä en halua ihan heti tapella. Kai mun on sit tapeltava. Okei, okay, nyt me voidaan fightata tää. Meillä on molemmilla koira. Oho, kombo! Oho. Noin. Nam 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 nam. Tosta vähän. Sharpness 1. Hetkinen, mihin mä heitin mun... Mä heitin mun chestplatein tänne. Mennään tästä ylös. Koska tää voi olla jotain kivaa. Mä en kyllä usko, mutta siellä voi olla. Mennään oikein nää chestit vaikka täältä. Siellä on taas enchanting table. En mä tiedä, kolme paikkaa mistä tässä mapissa on tällä hetkellä enchanting table. Ei tullut chestiä. Nice. Ai meillä oli jotain. Me saatiin ainakin ruokaa, se on hyvä. Mut joo. Enää 16 päivää, niin meikäläinen saa jotain kivaa, hupsun hauskaa ja uutta. Sitä kutsutaan iPhone X:ksi. Kyllä. Ystäväni, minä saan iPhonein. Tai en saa, mä ostan sen. Käytän mun kaikki rahat siihen. Miten mä oon säästänyt. Viimeisen kuukauden. Joo. Tervetuloa videon pariin. Sori, että mä en oo tehnyt viikkoon vähän päälle videota. Mä oon tehnyt töitä niin ahkerasti, että mä saisin tuon puhelimen tässä kuussa vielä. Ja se näköjään kannatti, koska se onnistui. Minkä me saatiin uusi... tommonen... uusi housu. Et voita. Okei. Okay. Mä voitan. Musta on siihen. Voittamiseen. Okei, okay, mä kyllä voitan. Trackeri. So. Kelpaa. Missä on lähin tyyppi? 22 blokkia tuonne päin. Käydään tappas. Oho. Käydään tappaa se täältä. Okei, okay, se tappoi jotain. Se tappoi jotain, nyt mennään tappaa sen, kun se tappaa lisää jotain. Okei. Okay. Oh, rekt. Oh god. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Mä en todellakaan tiedä mitä tapahtui. Huhhuh. Oh, katsraja tulee. No siellä ei ollut mitään kivaa. Pistä keikkaa. Onks mun koira kyykyssä? Miks on kyykyssä? Mitä sä teet? Miks sä oot noin? Lopeta. Älä ole. Aika magee tapposii. Kaksi kertaa paremmat kamat. Jep. Niin oli, niin oli. Enää 1v1. Okei, se ei oo voinut saada suplia, koska se ei tullu vielä. Se supli-droppi. Ja mulla on mahdollisuus tappaa tää tyyppi. Se on tuolla. Mä en näe sitä vielä. 67 blokkia. Please on jossain vedessä, niin mä saan puhattua se. Mulla ei oo arveita. Jaa, se on häkkäri. Jaa. Yes, GG! GG! Kiitti kun katsoit tätä videon, jos tykkäsit, jättäkää tykkäystä. Ja tilatkaa kanava, jos niin, että on vielä tehnyt. Ja laittaa GG tohon. Mutta me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Heippa hei ja näkemiin.